Sun piti juosta! Ei tässä nyt perkele mitään hauskaa tai jännää, jos Iva vaan kävelee sinne niinku. Saa tulla! Close combat. Lähitaistelua nimenomaan. Kalev meinas perkele ampun mua. Missä se yks? Salaisessa piilopaikassa. Piilo! Ei vittu mun kädet. Ei vaan oo taas seisomas. Mitä toi? Mitä toi tappu? Holy shit, toi oli vähän. Se on viinokas. Perhana. Pidän aina sitä asti, niinku tootti just. Ja... Oh. No, mennään sitten. Sä olit hienosti piiloutunut sinne nurkkaan. Joo. Mene. Näin sut. Mitä vittu toi on pipo? Hieno, Joona. Oh, look at me. Säälipiste. Shut up. Säälipiste. Mun kannat. Ei se tosta, mun ei ole kappu, mun ei ottaa, kun pitää pyykyä. Nyt Ivan räkkää ja mene. Niin ottaa. Niin ottaa.